Lapsen seksuaalioikeudet. Lapsilla on oikeudet. Kerro niistä lapsille. Lapset ei voi tietää niitä muuten. Oikeudet on semmoisia sopimuksia ja sääntöjä, joita aikuiset on yhdessä sopineet. Ja niitä on pakko kaikkien noudattaa. Ne on lainvoimaisia, kuten esimerkiksi YK:n lasten oikeuksien sopimus ja varhaiskasvatuksen ja koulujen opintosuunnitelma. Lapsella on oikeus leikkimiseen, ettei kukaan satuta, että aikuiset ovat turvallisia ja lapsen tukena. Pidetään lapsesta huolta, oikeus kysyä kaikkea. Siinä on se peruspaketti. Lapsella on oma keho, oikeus tutustua siihen, oikeus tuntea se, puhua siitä ja vähän päättääkin. Jos lapsi ilmentää erityisellä tavalla omaa seksuaalisuuttaan, hänellä on silti oikeus tulla arvostetuksi omana itsenään ja kohdeltua arvostetuksi. Lapsella on oikeus ilmaista ja tulla ymmärretyksi omilla keinoillaan, erilaisten lasten erilaisilla keinoilla. Oikeus kysyä, oikeus ihmetellä, olla utelias. Lapsella on oikeus yksityisyyteen ja vessarauhaan. Lapsella on oikeus hyvään kannustavaan palautteeseen aina. Vastaa niin, että lapsi ymmärtää eikä koe häpeää. Lapsella on oikeus saada arvostusta tasa-arvoisena, olipa hän mimmoinen lapsi tahansa, olipa hänellä joku erityispiirre tai ei, tai oire. Lapsella on oikeus olla turvassa, tietoon, mistä saa apua ja keneen voi luottaa. Lapsella on oikeus saada suojelua. Puututaan herkästi huoleemme lapsista. Lapsella on oikeus siihen suojeluun, ettei hän joudu mukaan ikätasoiseen toimintaan. Lapsella on oikeus oppia turvataitoja ja turvallisuutta. Oikeudet kannattaa laittaa päiväkodin seinälle. Kuvilla tai piirroksilla vahvistettuna, että lapset varmasti ne ymmärtävät.